Meillä on esittelyssä tänään Salvoksen uutuus kolimallista. Se vastaa mökkeilyn trendeihin elämyksellisyydestä, helppoudesta ja kompakteista laaturatkaisuista. Koli on saanut inspiraationsa Suomen jylhästä luonnosta ja niin kuin takaa näkyy, niin rakennus on korkea. Siellä on avarat isot ikkunat tonne ylös kurkihirteen saakka. Ja sinne sisälle saadaan myös kätevästi lisätilaa. Sisältä löytyy parvi. Mennään sisälle katsomaan. Kolimalliston suuri huonekorkeus tuo avaruuden tuntua tilaan. Myös päädyn isot ikkunat tuovat luonnon lähelle ja maisemasta pääsee nauttimaan todenteolla. Parvi on erittäin kätevä ratkaisu tuoda lisätilaa kompakteihin neliöihin. Uutuutena Salvokselta tulee paksu 202 painumaton lamellihirsi, joka soveltuu erinomaisesti ympärivuotiseen vapaa-ajan asumiseen. Myös Salvoksen koli on oikeasti valmis. Se toiminta on täysin valmiina kokonaisena helposti ja vaivattomasti tontillesi.